Ja tässä videossa käsitellään mahdollisimman tiiviisti Ruotsin vallan aikaa Suomessa jostain sieltä ehkä 1100-luvulta vuoteen 1809 saakka. Tuo aloitusvuosihan on hyvinkin epäselvä, että mistä se lähtee liikkeelle, mutta sovitaan, että suunnilleen tuosta. Ja tämä video sitten toimii vähän niin kuin pohjustuksena Ruotsin kuninkaita Suomessa käsitteleviin videoihin. No, ennen ristiretkiaikaa noin 1100-luvulla, tai ennen noin 1100-lukua, Suomi oli alueena osa Itämeren piiriä, eli siis näitä Itämeren rannikkoalueita, Itämeren aluetta. Ja esimerkiksi viikinkin aikana Suomi oli linkittynyt tämän idäntien kautta muuhun maailmaan. Idäntiehän tarkoitti sitä, että viikingit purjehti Suomenlahteen pitkin tuonne Nevalle, nykyisen Pietarin paikkeelle, ja siitä sitten siirtyvät sinne Venäjän jokireitistölle, ja sitä pitkin menivät joko Mustalle merelle ja sieltä Konstantinopoliin, tai sitten tuonne Kaspian merelle. Ja hopeitahan ne oli sieltä hakemassa, ja kun muslimivaltakunta levittyi Espanjaan tai Pohjois-Afrikkaan ja Espanjaan saakka ja vallotti esimerkiksi Sisiliaan, niin sitten siinä vaiheessa tämä Euroopan kauppayhteydet itäänpäin niin kuin vaikeutui ja jopa katkesi välillä kokonaan, ja sitten viikingit toimi niin kuin tämmöisenä kiertotienä, ja Suomen alue oli osa tämmöistä laajempaa kauppaverkkoa. Vaikutteita Suomeen tuli sekä idästä että lännestä, ja tällä hetkellä ollaan aika vahvasti sitä mieltä, että esimerkiksi kristinusko tuli Suomeen idän kautta, ja hyvin monet Suomen uskonnollisuuteen, tai kristinuskoon liittyvät sanat on sitten tätä itäistä perua. Ja todennäköisesti Suomen alueella ei ole ollut laajoja organisoituneita valtakuntia. Tämähän on semmoinen seikka, mistä monet suomalaiset on sitä mieltä, että olisi kiva, kun niitä olisi ollut, ja että niitä varmaan on ollut, ja viikinkien saagoissa puhutaan näistä. No, viikinkien saagat on kirjoitettu myöhemmin muistiin, ja lisäksi kannattaa muistaa se, että viikingit varmasti täällä Suomen alueella on käynyt, mutta että onhan se nyt hienompaa sanoa, että tapeltiin Suomen kuningasta vastaan, kuin sitten se, että sanottaisiin, että käytiin ryöstelemässä siellä semmoisia paikallisia pieniä kyliä. No, menettiin, ja mikä tässä on totuus, mutta joka tapauksessa mitään niin kuin valtavan isoja yhtenäisiä alueita täällä ei ole ollut. No sitten ristiretki aika suunnilleen 1100-luvulta 1300-luvulle. Tämäkin ajamäärittely vähän vaihtelee, että miten se tehdään, mutta tässä tapauksessa sovitaan nyt niin kuin näin. Lainausmerkeissä Ruotsin valtakunta ryhtyy laajentamaan vaikutuspiiriä pikkuhiljaa sekä siellä Ruotsin puolella että sitten täällä meren takana Suomen alueella, sieltä jostain Turun seudulta Satakunnasta lähtien. Ahvenanmaa on ilmeisesti kuulunut tuossa vaiheessa jo Ruotsin vaikutuspiiriin pitemmänkin aikaa. Lainausmerkeissä tuo Ruotsi on sen takia, että mitään tämmöistä niin kuin varsinaista Ruotsin valtiota ei vielä tuossa vaiheessa ollut, että siellä oli useita tämmöisiä erilaisia kilpailevia sukuja ja alueita, ja sitten pikkuhiljaa niistä muodostuu semmoinen yhtenäisempi Ruotsi. Tämä on jatkoa sille viikinkiajalle. Viikinkiaikanakinhan siellä nousee tämmöisiä erilaisia sukuja, erilaisia alueita, jotka niin kuin välillä on niskan päällä toisiin verrattuna ja välillä sitten heikommalla puolella. Että tämä on tämmöistä jatkuvaa kilpailua, ja sitten lopulta sinne nousee joku kasan päällimmäiseksi, ja sitten Suomeen tämä Ruotsin valtio alkaa levitä joskus 1100-1200-lukujen aikana, ja pikkuhiljaa lähtee laajentamaan niitä alueitaan. En nyt tässä käy niitä vanhoja ristiretkiä läpi, koska ne nyt on hyvin epäselvää, että minkä verran niitä tehtiin ja tehtiinkö niitä välttämättä ollenkaan, mutta joka tapauksessa. Tietyllä lailla varmin aloituspiste on Pähkinäsaaren rauha vuodelta 1323, koska silloin Ruotsin ja sitten meitä lähimpänä olleen venäläisen valtakunnan eli Novgorodin alueet Suomessa virallistetaan. Silloin niin kuin syntyy ensimmäisen kerran tämmöinen vakavasti otettava raja niin kuin idän ja lännen vaikutuspiirien välille tänne Suomen alueelle. Tosin Novgorodkinhan on niin kuin alun perin tämmöistä pohjoista juurta. Siellä on
sukulaisuussuhteet Tanskan suuntaan, Ruotsin suuntaan, Skandinaviaan, miksei myöskin Saksaan, mutta tietysti myöskin paikallisiin venäläisiin ja Suomen sukuisiin heimoihin. Mutta no, jääköön se nyt. Tässä vaiheessa alkaa sitten historiallinen aika Suomessa. Ei siitä Pähkinäsaaren rauhasta, vaan siis tähän aikaan, että nyt kun se katolinen kirkko ja Ruotsin valtio alkaa leviämään tänne, niin sitten rupeaa jäämään tekstilähteitä, jotka on jo kohtuullisen luotettavia. No, Kalmarin unionin aika sitten alkaa siinä 1397-1523. Ja tämä nimityshän tulee, tai tämähän tarkoittaa sitä Ruotsin, Norjan ja Tanskan muodostamaa valtioliittoa. Se tunnettiin nimellä Kalmarin unioni, ja sitten nämä Ruotsin hallussa olleet alueet Suomesta tietysti kuuluu myöskin tähän liittoon. Ja suomalaisasutus tässä vaiheessa sitten laajenee itään ja pohjoiseen, ja osittain sen seurauksena seuraa sitten sotia Ruotsin ja Novgorodin tai Moskovan välillä. Et Venäjällä Moskova ja Novgorod käy kamppailua tästä hegemoniasta, että kumpi siellä lähtee vetämään sitä kehitystä, ja Moskova sitten voittaa. Ja siitä tulee sitten Ruotsin päävihollinen niin kuin tällä alueella. Valtiorajat tuohon aikaan ei ollut läheskään yhtä tiukat kuin nykyään, ja ne pitää käsittää vähän niin kuin eri tavalla, että se on paremminkin niin kuin tämmöinen nautinta-alue kuin sitten niin kuin varsinainen tämmöinen tiivis valtiollinen kokonaisuus, jos ajatellaan jotakin vaikka Kainuuta tai Pohjois-Savoa tai Lappia. Ja Kalmarin unioni sitten hajoaa lopulta, ja Ruotsin johtoon nousee kuningas Gustav Vaasa vuonna 1523, ja tästä sitten alkaa tämmöinen hyvin voimakas Ruotsin valtiollinen kehittyminen, ja tietysti sitten sitä myötä vaikutukset ulottuu tänne Suomeenkin. Ruotsi nousee suurvallaksi sitten tämän jälkeen. Se ei ala heti Gustav Vaasan aikaan, mutta hänen jälkeläistensä aikaa Vaasan sukuisten kuninkaiden aikana Ruotsista tulee suurvalta, ja pohja nykyiselle Ruotsille syntyy. Kun lähdetään laajentamaan sitä aluetta, niin tarvitaan armeijaa, ja Napoleonin sanojen mukaan sodankäyntiin tarvitaan rahaa ja vielä kerran rahaa. Ja sen takia sitten valtionhallinto ja valtion talous piti saada riittävän tiukkaan kuosiin, että köyhästä maasta saatiin kerättyä niin paljon veroja, että niillä pystyttiin sitä sodankäyntiä rahoittamaan. Tähän aikaan myöskin sitten siirrytään tämmöiseen perintökuninkuuteen Ruotsissa. Se ei ollut täysin vieras eikä uusi ajatus, mutta että Vaasasuku oli niin vahva, että se pystyi nujertamaan kaikki kilpailijansa välillä myöskin ihan verisin keinoin. Ja tässä vaiheessa niin kun, sitten lopullisesti luovutaan tämmöistä vanhasta pohjoismaista vaalikuninkuudesta myöskin Ruotsissa. Viimeinen Vaasasukunen hallitsija oli sitten kuningatar Kristiina, Gustav II Adolfin tytär. Hänen seuraajansa oli sitten Karle 10. Gustav, joka oli näitä saksalaissukuisia Pfalz-kuninkaita. Oli tosin sukua myöskin Vaasoille, mutta niin kuin kuitenkin. Tämä suurvalta-aika on Suomelle hyvin raskas. Suurvallaksi ei päästy tuohon aikaan ilman sotimista, ja tarkoitti sitä, että Suomestakin jouduttiin luovuttaa hyvin paljon miehiä ja hevosia armeijalle, ja verotus kiristyi. Ja esimerkiksi tämmöinen ruotsalainen historioitsija kuin Peter Englund on ollut sitä mieltä, että niin kuin Suomesta, tai tämä suurvalta-aika oli Suomelle raskaampi kuin Ruotsille, ainakin 30-vuotisen sodan aikaan. Ja sitten tämän kauden päätteeksi suuren pohjansodan aikaan Suomeen koetteli niin sanottu iso viha. Silloin Venäjä miehitti Suomen ja kohteli tätä aluetta hyvin ankarasti. Esimerkiksi nykyisen Pohjanmaan aluetta hävitettiin hyvin vahvasti. Tämä on nyt niin kuin noussut ajankohtaiseksi aiheeksi jostakin syystä viime aikoina, ja on käytetty jopa tämmöistä termiä kuin kansanmurha, ja äärimmäisen raakaa ja julmaa aikaa se on ollutkin, mutta toisaalta sitten tietyllä tavalla pitää muistaa, että se oli kuitenkin niin kuin semmoisessa tuon ajan sodan käynnissä, niin kuin se vaan oli semmoista, että silloin siviileistä ei välitetty mitään, vaan niitä teurastettiin ja tapettiin ja ryöstettiin niin paljon kuin sielu sieti.
tietysti täällä Suomessa oma lisä oli sitten vielä tämä, että venäläiset vei suomalaisia orjaksi, mutta kuitenkin äärimmäisen raskasta aikaa. Siihen liittyy vielä suuret kuolonvuodet siinä 1600-luvun loppuussa, niin Suomen väkimäärä kävi kyllä hyvin vähäisenä. Suurvalta-aika päättyy sitten, kun Karle 12 käy tämän suuren pohjansodan ja häviää sen ja kuolee itse asiassa sen sodan aikana. Ja tätä sitten seuraa Uudenkaupungin rauha vuonna 1721 ja silloin Suomen itäisiä osia luovutettiin Venäjälle. Ja tätä seuraa niin sanottu vapauden aika 1721-1772. Karle 12 oli suomeksi sanottuna aika lailla sotahullu ja osittain jopa pöljä. Oli hyvin älykäs, voisi sanoa, että jopa nero, mutta ihmisenä hyvin ikävä ja raskas ja ei kiinnostunut mistään muusta kuin sotimisesta ja vielä kerran sotimisesta. Ja kaikki muu oli toisarvosta ja se sitten kyllä näkyy, että Ruotsilla meni tuohon aikaan hyvin huonosti. Tähän sitten kyllästyi aatelisto ja niinpä säädyt otti vallan Ruotsissa vuoteen 1772 saakka. Itsevaltius päättyi ja säädyt hallitsi. Kuninkaat oli heikkoja, niillä ei ollut paljon valtaa, niillä ei myöskään annettu paljon valtaa. Kuitenkin tänäkin aikana Ruotsi onnistui käymään yhden sodan, niin sanottu hattujen sota 1741-1743. Suomessa tunnetaan myöskin nimellä pikkuviha. Silloin Venäjä taas vallotti Suomen, mutta tämä ei ollut läheskään yhtä raskas aika, nyt ei samanlaista hävitystä sisältynyt tähän kuin sinne isoon vihaan. Ja taas Ruotsi joutui tekemään rauhan, jossa se luovutti lisää alueita Suomesta Venäjälle. No sitten 1772 alkaa tämmöinen kustavilainen aika. Sen aloittaa kuningas Gustav III, joka taas sitten oli sitä mieltä, että tämä itsevaltius on niinku tosi jees. Hän kaappasi säädyiltä vallan vuonna 1772 ja hänen tavoitteena oli tämmöinen valistunut itsevaltius tuon ajan hengessä. Gustav III kävi niin sanotun Kustaan sodan 1788-1790. Se ei ollut mikään mainittava menestys. Se ei ole ihan niin typerä kuin joskus annetaan ymmärtää, että jos sitoo sen niin tämmöiseen yleiseurooppalaiseen kontekstiin, niin Ranska häärää sillä taustalla ja rahoittaa sitä, ja siinä on niin kuin jonkun verran tämmöistä suurvaltapoliittista ideaa, mutta Ruotsin valtakunnan kannalta siinä ei ollut kyllä niin kuin mitään ideaa. Ja sitten osittain tämän sodan seurauksena Gustav III murhattiin, ja sitten valtaan nousi hänen poikansa Gustav IV Adolf, ja tämä Gustav IV Adolf ei ollut kyllä erityisen suosittu. Hän oli mainittain parempi hallitsija, mutta ei mikään hirveä menestys kuitenkaan. Ja no sitten tilanne, tai tämä kustavilainen aika päättyy siihen, että Napoleon nousi valtaan Ranskassa ja Gustav IV Adolf, eli Ruotsin kuningas, ei halunnut liittoutua hänen kanssaan toisin kuin sitten Ruotsin aatelisto. Ja suurvaltapoliittisten keikausten jälkeen niin sitten lopulta Venäjä aloitti Napoleonin vaatimuksesta sodan Ruotsia vastaan, tunnetaan nimellä Suomen sota, ja sitten tänä aikana aatelisto suoritti vallankaappauksen siellä Ruotsissa. Ja sitten rauhanteossa 1809 Suomi luovutettiin Venäjälle. Periaatteessa Suomen viimeinen kuningas oli Karle 13, mutta vain kolmisen kuukautta, ja tuona aikana Venäjä sitten jo käytännössä hallitsi Suomea, että yleensä sanotaan, että Gustav IV Adolf oli Suomen viimeinen kuningas. Ja Haminan rauhassa 1809 sitten Ruotsi luovutti lopullisesti Suomen Venäjälle, ja näin sitten silloin joskus 1100-luvulla alkanut yhteys Suomen ja Ruotsin välillä päättyi lopullisesti, ainakin näillä näkymin. Tässä karttojen lähteet, Wikipedia-artikkeli Suomen aluemuutokset ja tuossa nuo eri rauhat ja kaikki kartat on tehnyt. Tämmöinen nimimerkki on Ximfel 1. Ja suuri kiitos hänelle siitä, että et tarvinnut itse kötöstä omia karttoja. Mutta kiitoksia.